sieltä 2K-Expa eli 1K-Hunterin ja 1K-Slayerin. Mä sain nopeaa tältä Varrogin museon alakerrasta vasta noihin kysymyksiin. Katoopa Wikiasta vastaukset. Eli joka suunnasta noista tuli tietty määrä tuommoisia displayta. Ja sieltä sain hyvin sitten, nyt mä meidän vetää joksikin aikaa. Mä vetelin tuossa vähän WC-tä afkina. Mä voisin toisaalta Fire Makeaakin nyt, mutta niin. Periaatteessa voisi, ja sitten fletsota, jos jää tavallaan se ylimääräisiä, että saa hyvin levyä. Sitten mä haluaisin välillä Slayeria, koska Slayeri on kuitenkin mun lempiskilli. Mikähän tuo 3-3 firmaking riitä, että mä aloitin siinä, no niillä lokseilla totta kai, tuossa ja vedin 15 sitten eteenpäin, vedin OAKella, kun mä WC-tin tuossa editoin pääkanavalle videota, niin WC-tin siinä afkina oakkia niin paljon, että oakki oli paljon ylimääräistä, niin siirryin heti mahdollisimman varhain, että näistä voi tehdä sitten niistä arrows. Mitä ne nyt on? Mitä noista nyt tekee? Niitä semmosia arrow. Mitä ne on? Yritetään nyt vähän fletchingia muutenkin pitäisi vettää, aletaan mainiakkaan tuosta puuta, koska siihen tuli jevi. Javelinssiäkin voi nykyään. Mitä? Eli arrow shafteja nyt aluksi voisi tehdä tästä näitä. Jaa, siis 27 muutenkin. Aluksi kun on muutenkin yksi fletchingi, niin aloitetaan tälleen pienesti. En mä tiedä kuinka paljon mä nyt fletsaan, mutta tässä välissä vähän fletsaan. Niin ehkä otetaan tällainen skillaus spree käynnissä. Totta kai näistä jostain questeistä saisi osannut. No Herblori pitää aloittaa questilla. Konstruktivaatioita, hirveästi rahaa, farmingin, noin sitä voi vetää ilmaankin. Smithingin mä vedän questilla ainakin alun. Kohtaan mulla on sitten jo kaikkea vedetty jonkin verran, että ei mun nyt ihan hirveästi tarvitse questata näitä alkuun onneksi. Mä se on oikeasti vihaan loppupeleissä questeja aika paljon. Tää vähän on ärsyttävää kyllä sillä lailla tehdä niitä taas, mutta ei mahda mitään. Se tässä vähän olikin tässä mulla loppupeleissä Iron Manin teossa, että kun se oli niin rankka, joutuu niin paljon tekemään taas questeja, mutta toisaalta taas tää on niinku Iron Man touhu tässä niinku kiehtoo sillä lailla paljon enemmän. Tää on niin paljon palkitsevampaa tässä sillä lailla niinku ei oo mitään, ei oo, en mä osaa selittää, mutta ei tarvitse niitä myyntihintoja niin katsella, että paljonko sen tämä hinta niin on. Me kuitenkin hommata itse, mutta sitten toi Lavrunen meinaa olla mulla ainakin näin aluksi vähän häjy, mutta sitten kun aloin nyt vetää Slayeria, niin kyllähän sitä saa suht hyvin aika monelta Slayer-monsterilta sitten droppina. Ja mä tosiaan meinasin, että mä rupean vetämään nyt heti Slayeria, kun mä kävin vetää sen 9 Slayerin tuolla Varrogin museossa. Ensiksi mä olin menossa niin kuin tonne Westbankille ja sitten hoksasin, että niin joo, mä voin vetää 9 sen Slayerin tuolla museossa, niin mä vedin sen ja sitten nyt mä näköjään päädyinkin sitten skillaamaan tässä. No, niin. Kyllä mä sinne Slayerin vielä näin välissä päädyin. No, no niin, nyt on hommattu muutama risu. Mä en tiedä, mitä mä hommasin täällä, mutta mä saan luultavasti tuohon klueta tuossa väsään, niin craftingin 20 pitää saada. Mä katsoin jostain kalkulaattorista, niin semmonen noin 100 menisi craftata. Mun pitäisi saada tehtyä koiffi ja chapsit. Koiffinhän mä nyt saisin ostettua ja chapsia mä en taisin saada mistä, eli periaatteessa vaan 18kin riittäis. Kuitsi mä kyllä tekisin sen mieluusti. Otetaanhan se siitä. Nopeahan mä tekee saa sen mystery boxin, se on ihan jees, tai sitten 1K-rahaa. Tässä tapauksessa mä otan varmaan itse 1K-rahaa, koska ei mulle sovi ja eipä tarvitse käydä täältä hakemassa sitten. Tää on ihan... No Iron Manille kyllä mä voisin sanoa, että Iron Manin suosittelisin tekemään kaikki tuota niin kunnes on kaikki zombifullit ja tämmöset niinku. Ja no zombia, mimejä ja tämmösiä nyt ei ehkä, mutta näitä muita niin ne on yleishyödyllisiä niin sanotusti. Niissä saa paljon jotain noita timanttia, vitsi kun mitä nää on. Niitä tommosta kaiken näköistä. Voi jumala, kuinka paljon triadia riittääkö ne näitten craftaamiseen. Juoksen nyt mainilla tässä. Oho. Käyn nyt vähän häjyksi tällä mun. Mitenkä tää ruutu mennään tässä?
Mä menin nyt jotenkin hassusti. No. Toimi. Jees. Täällä on WC nyt jo 80. Että kuinka monta leveliä mä oon tuollekin jo saanut repittyä tuossa? Joo, siellä on yli 100 noita. Pistetäänpä ne crafti. Kyllä nää pitäis toivon mukaan riittää. Rahaa mä en tarvitse siinä. Craftaan aina sitä, mistä saa eniten expaa. Eli tässä välissä ainakin tuota armoria. Tiedän mihin välissä seuraavaan. Aluksi saa 2. Jos tätä armorilla vetää, niin 95 pitäisi riittää. Että mulla on periaatteessa vähän ylimääräisiä, vaikka mä tekisin vaan näitä. Vedetään se nyt 20. Jaha. Sikoifi tarvitsee craftingin 38. Ei siinä. Näköjään nostaa se. Muistaakseni sieltä Champions Quillista saa sen ostettua. Muistaakseni. Joten mä käyn nyt siellä ja sitten mä tuun. Itse mähän voin tulla dueling ringillä takaisin sieltä. Duelle. Olikohan siellä edes? Lavruneen säästämiseksi mä nyt juoksen sinne. Halpaa. No niin, pistetäänpäs pystyyn veikkaukset, mitä tulee kluesta. Veikkaan Black Ducker, jotain teleportteja ja Fire Lighteria. Se on ihan perus. Katsotaanpa, eli Bob pitää tehdä kai täällä. Okei, kyllä. Ja kasketti ja... No, Bronze Full Helm Geno, se on hieno. Sillä mä en mitään tee. Airuneella, tolla määrällä, noin pieni määrä ei oikein tee mitään, mut... Kun mä just kävin sen hommaamassa sen Goifin. Oliko se pakko antaa revardista? No, en tiedä, mutta on meillä komea kypärä. Oi voi. Oh. That's such an awkward position. Aha, mä katon tossa Torvestan streameen ja saa vihdoin 30 tonnaan kirjoitin. Mä tässä vähän pienimuotoisesti grindasin ja tuolta niin. En huomannutkaan näköjään, niin paukahti 30. Agility kelpaa. Nyt mä menen vähän vetään tota agilityä sitten itse. Mä käytän ihan huvipuoksi siinä vähän noita shrimpejä. Nyt ei huvita kävellä, niin teleportoidaan. Kyllä mulla nyt vielä on noita labruneja ja kyllä niitä nyt sitten saa lisää, kun tässä pian joskus mä aloitan sitten tuon Slayerin. Joskus. Ei tiedä koska. Ja boom, sulla pitää olla. Mulla pitäisi olla 39 agility, mä vedän taas 40. Sitten mä menen tekemään tuon Halloween eventin. Nyt on tultu lomalta ja tosiaan ne työt alkaneet tässä pian, niin tää vähän hidastuu tää touhu ja ultimate. Ei kun toi hardcore ironman tuossa tulos. Olisi periaatteessa voinut olla tässä vähän myöhemminkin, mutta toisaalta taas sitten kuolemasta menee koko titteli, niin ihan sama, mennään perus ironmanille. Mihin ne sen nyt on tuo? Mutta tota, mä vedän nyt 40 tätä agilityä ja sitten tämmönen tekee Halloween-eventiä. Mä vedän kummallakin, onko ollaan sen yhtä aikaa, kun sen nyt voi vetää freelläkin sitten. Saa kätsysti sitten kummallekin, siitä saa ne viime vuoden kamat ja siitä saa jotain. Mitä muuta siitä sai? Siitä saa joku uuden kostumen ja... Tai kun, siis siitä saa ne perus muiden vuosien kamat, pumpkinit aivan kaikki ja... Tälleen. Silviisi. Jatketaan. No niin, sieltä paukahti se 40 agility. Pääsee Canifix kourselle sitten jatkamaan, kun meitä jatkaa tätä hommaa ja tekee ne Halloween eventit kummallakin accountilla. Mutta yes, ei siinä ei tässä mitään muttia. Vaikka mä nyt meidän Irliskillä tekee ensiksi välillä vähän muuta. Mä puhuritan kameran kennon, mutta palataan. Ja tämä alkaa olla Iranille tehty ja täältähän saa ihan hirmuisen määrän kaiken näköistä kamaa. Sopiiko ne tällaisiin inventoriin? Ai, sopii. Nonni. Jeh. Sieltä tuli mukava määrä kamaa. Mä en aluksi varmaan destroja noista muita. Näillä mennään.
Ei muuta kuin mä en tiedä mitä mä nyt menisin tekemään. Voisin mennä ihan afki fishaamaan. Mä voisin vähän, tulin sieltä lomareissulla tosiaan, niin vois vähän afkailla niin ja editoida ja katsella noita kaikkia kubia, mitä siellä tuli otettua ja tämmöstä. Niin. Afki kalastusta nyt sitten tähän väliin, mikä se mun fishing, mihin mun kannattaa mennä. Salmon. Sinkö mä ostin tuo höyheniä jostakin. Halvalla ja hyvin. Port Sarimi voisi olla. Voisi olla semmonen miehekäs paikka. Jos menis Barbarian villakin kaikkalla. No, en tiedä, katso ne. No, saatte nyt 4-4 fishingi. Niin tässä afkailu täällä ei silloin villakin kun tää on tää Camelotin, tää on Sears villakin, no Camelotin linnan vieressä, tässä on nopea pankit toi se silloin villakin pääse ja mä en nyt sinne vielä pääse, pitäis tehdä se silloin villakin kuesti niin mä oon sitten fissailu täällä, ei tämäkään paha ole, tämä on tosi paljon. Siis niin kun, ei oo paljon eroa sitten enää silovillakin pankituksen. Nyt mä olisin tyyliin pankissa. No. Tyyliin. Niin ei se nyt ihan hirveitä muutoksia tee. Mä en saa enää 4-5 fishing-levua. Mutta mennään tällä 4-4 ja sitten me jatkaa seuraavaksi lobsterille. Lobsterille, vaikka käytän ne loppuun nää sulat. Sitten, tai niin mä kuukkaan ne luultavasti tuolla Sersvillagessa, ei kukaan Katerpyssä itse asiassa. Varhan naamu, niin mä puhun ihan hyköjä. Ei saanut kunnolla nukuttua, niin tulin koneelle. Sitten pitää muutenkin saada tuo parhainen herätys tuohon. Niin saapa sitten tänään nukuttua paremmin ja näin. Niin. Mä sitten puukkaan ne siis seuraavaksi. Sitten mä oon luultavasti kaahtaa loboja. Sitten on hyvää ruokaa se leijerihin. Ja totta kai muuallekin. Kuesteihin sun muut. Niin kuin suht hyvää ruokaa HP:hen nähden, niin se on niin samalla se tavoite. Totta kai pois. Jaa, noin mä oikein hyvin muuten saaren ilman fishingia ja cookingia ja hyvää ruokaa. Että rupesin miettimään. Niin, Iron Man. Mä ostan. Niin. Jatketaan. Cooking 40. Ja meillä on trouttejakin jäljellä. Nyt päästään sen lopoja kuukkailemaan. Ja mulla on vielä salmoniakin kirjoinen määrä, niin mä taidan saada aika tärkeäksikin jotain kuukin, niin voi tulla. No, totta kai sen pitääkin tulla yli fishingin, mutta se voi tulla jopa lähemmäs itsekin. Nice. No tuolla nähtiin. Palannutkin on 62. Toisaalta vaan 17%. Niin hellalla tulee vähemmän ja nyt tarvitsee miettiä, että tulen palaamista. Toisaalta on se requesti, niin, mutta tää on suht nopea pankka, se on yhdellä klikillä kuitenkin, ei tarvitse mitään pyöritellä. Ja tälleen onnistuu, että ei tässä mitään. Että niin. Tää on ihan hyvä afke, mä kattelen itseasiassa tällä hetkellä torvesta Defense Mode-videota tällä hetkellä. No niin, viimeiset salmonit lähtö. Ei taida tulla cookingin, eli en kuukuta 4 nousi. Se on vaan yhden levelin enemmän kuin fishingin, niin kuin se oli aiemmin, ja se on ihan ok. No ei siitä 4-6. Mutta tääkin jees, mä en. Eli siinä on tässä muutama cooking leveli tullut tässä tuon fishingin jälkeen. Pikkuinen afti grindi, mistä mä tykkään ehkä jopa enemmän tämmöistä afti grindista, niin jos skillata pitää, niin tää on ihan jees, vaikka slayeri on sillä lailla lempää ja sillä on siinä semmoset vähän enemmän afkitaskit. Jos se tekee vähän jotain muuta, niin tätä, niin
Jaha. Posseja kanssa, jos tässä fisustelen ja kuukkaiden, niin... Niin mä oon niinku aina kalastanut täällä katherpyssä. Täällä. Ja sitten mä oon tossa mennyt tänne kukin paikalle ja kuukannut ja pankittanut ja tätä samaa rumpaa tässä ja vetänyt jo aikas kauan aikaa. Oliko 4-4 fishingistä kysynyt sitten oli ja oliko 4-4 kukinkin? Niin. Kyllä se siitä, tuo kukinkin on ihan just niitä 50. Kohta saa sitten hyvin ruokaa noille skillaamiseen sun muuhun sitten, että se skillaamiseen ja siis kombattiin. Mutta jos Viremen Kingiäkin vetää siellä, mä mietin sitäkin, että jos vetää sitä Wintertontia, niin kun tämä Viremen Kingi pitäisi saada, ei se eka sinne 50, kun se sitten oli. Se ei saa täällä muittaan tuon Barbarianin 50 Brumatorches. Pitääkö se olla 50 vielä Wintertortis? Se pitää muuten tarkistaa vielä. Mutta näin mä luulen. Ja tuossa vielä varmistin tuolta Ruiskapäin Wikiasta tänne. Varmaa toki ole sekä. No tässä tulee samalla tuo Cooking 50. Mutta 50 Firemakin on Erguire. Ja sitten Moderate Levelin Hairblower Woodcutting, Fletching ja Construction kannattaa olla, eli KES, VC, Herblore on vielä kehittämistä. Ja etkone, Fletching, no sitä on edes aloitettu, mutta se on pitkä matka. Construction, ei oikein näytä hyvältä tuo alku tuonne. Niin edes näin alkuun sakkaan, mutta joskus sitten. Mä sitten ehkä otakaan nyt heti tavoitteeksi. Mä haluan tota Slayeria, se on kuitenkin mun ensihommaa, niin mä haluan sitä alkaa pikkuhiljaa vetämään. Näin. Hetken päästä otan ensimmäinen Slayer-taski tälle alueelle. Mä en edes tiedä mitä tälle voi tulla, kun mä perin sen 9 Slayer siellä Varrogin siellä. No Crawling Hand ja Cave Boxit on niinku... se... Eikä ne Crawling Handeja, ja sinne on muuten homma päästäkin, että ei nyt tulisi sit. Ei luultavasti edes voi tulla. Muskiant! Okei. Niitähän on suoraan tuossa. Mutta muuta ei käydä pankittaa. Mikä tos on agility-vaatimus? 5-1 agility. Okei, no. Hyvä kun tietää tuon, että mä tuosta edes tuun yrittämään. Moskianttia, mä en oikein muuta hyvää paikkaa keksi ja tuo on ihan jees paikka, niin mä menin sinne ja mullahan ei oo parempaa miekkaakaan kuin Excalibur. Sillä ne joudutaan vetämään näin alkutekijöiksi, että ei nyt oo mikään parhaat gearit, mutta eikö se siitä. Mennään vetään ensimmäinen Slayer taski 101. Mä voin ostaa muuten sen Slayer gemin ja vähän vaikka ja mitä muuta, mutta jäi ostamatta. Tuleehan siitä ilmoitus ja sitten ei saa expaa, kun taski on tehty, niin tarkkailee välillä sitä expaa ja näin edes poispäin. Eikö se siitä? Nyt saa ainakin lobsteria. Mä otan luultavasti silti kakkuja, koska mulla on niitä aika paljon ja se helaa yhteensä mun käsittääkseni enemmän kuin lobsteri. En oo itse asiassa ihan varma, mutta näin mä niinku luulin. Näin mä niinku luulisin ainakin. Saa nähdä minkä maailman gearin mä saan tälle. Voidikin pitää muuten ihan näkyvällä sankkeen. Ne on muuten ihan jees Iron Manille etenkin, kun ei muutenkaan oikein huippu armoriihin pääsi käsiksi, niin luultavasti mä veikkaan, että geari on kutakuinkin tämän näköistä. Fighting bootsit on aika lailla parasta bootsia, mitä tälle voi ottaa. Kyllä ne on me amulettia. Onko mulla? Ei mulla oo. Nome amuletti on paras, se antaa defenset. Mistä me saadaan? Mä otan niitä kakkuja ensinnäkin. Braskeltähän mä en tarvitte. Se Excalibur jostakin repiä siitä. Vihitta. Otan siitä musta viitta.
Mitä puuttuu? Ei mitään. Me ollaan niin pahiksen näköisiä. Voi että. Mä otan nämäkin ne väärinpäin. Näin, ei muuta kuin matkaan. Oi voi. Nyt tulee jotenkin Dragon Slayer mieleen. Paitsi mulla oli Boots of Lightning sit. Varmaan siitä jäi kiinni, kun ei ekalla mennyt läpi niin sanotusti. Ei vaan. Mennä hakkaan niitä moskia. Onhan nyt vähän liian paha level. Eikö ne ole 4-2? Ai ai. Taitaa olla aika pahoja, mutta Excaliburissa on se hyvä puoli. Mä vedän tuolla Special Attackilla aika hyvin. Toivottavasti niiltä saisi vähän rahaa. Mä en edes muista mitä niiltä saa, mutta mä luulen, että ei niillä nyt pankkia tee, mutta entä voi jotain hyvääkin saada. Mennään vähän katteemaan. Mä tallennan sitten, jos tulee jotain oikein mielenkiintoisia droppeja. Eka inventori hoidettu. Saatiin meille parempi kypärä. Todella paljon parempi. Ihan pikkasen vaan parempi kuin tää Ironman helmi. Että parit Black Ash Kuselit, Mithril Swordi. Tuommoista. Mä myyn varmaan niitä sitten noin miekkakauppoihin ja kilpikauppoihin niitä, että saa näistä paremmat rahat. Vähän siidejä tuommoista. Ihan peruskauraa ja mä ajattelin, että kun ensimmäinen inventori meni jo siinä, niin mä sitten ajattelin, että mä en rangella, koska toi oli hidasta. Toi oli paljon hidasta. Ja nää laitetaan täältä nyt tuonne meleetä vihi. Sinne ja minä rangella, koska se on paljon nopeampi. Mikä mun range oli, niin mä voin pitää niitä kyllä. No, ei nyt oo kyllä liian hyvä tuo rangekaan. Eli onko se nyt sitä villolla? Onko se nyt sitten? No, mutta on pitää kerätä vielä niitä arvoja. Voi kökkö, sanonko minä. Sanoisin kun näin. Voin pitää villovia. Ui. Siinäkö mun kääri on? Eikö mulla mitään koiffia? No niin, onhan mulla se koiffi. Sehän piti siihen luehdella. Muuta hyvää rangikääriä mulla ei sitten olekaan. Noista ei taida olla mitään hyötyä, mutta annetaan mennä niillä. Olisiko mulla leateria? Joo, voisin tehdä itselle. Ei. Ajattelin, että mä voisin tehdä itselle noin vain prosessit, mutta antaa olla. Näin on ihan hyvä. Saadaan mennäkin ehkä jotain aikaa. Katsotaan. Koetaan ollut sinulla bronssisilla. Minkä kauan siellä? Pitääköhän mun ottaa ne varmuudeksi. No, enköhän mä nyt saa koko taskin tehtyä. Luotetaan nyt siihen. Niitä nyt niin paljon tarttuu. Terveisin 20 rangella vetävä, että niin. Vähän taitaa tehdä tiukkaa, vedetään varmuuden vuoksi sittenkin akkuratella, koska periaatteessa pitää mennä vähemmän arrovia. Mutta saa nähdä, mähän on vetänyt vaan ilkiantia tällä rangella ja mistä levelistä asti, yli vitosesta. Vai ihan kuin ykkösestä. Niin. Ja se oli hidasta. No tos 20 sitten se alkoi tulee nopeammaksi, mutta moskiat. Mä en saa sitä auki. Mä en saa sitä slash-verkkoa auki. Se tuli muuten mieleen. Okei, PRB. Nonni, sitten olis Slayer tohu 48 jäljellä. Näyttää oot puttuja. Arvot alkaa ole suht lovussa, että mä nyt menen vähän myymään näitä Mithril Swordeja ja koitan saada nyt vähän rahaa aikaa. Mä oon yhden lavunetomisen siinä melee hommun aikana, että se antaa mulle vähän varaa tässä teleporttailu. Ja luultavasti mä nyt laiskana myyn vaan näitä Black Ash-kuusialta ja sitten General Storeen. Saa nyt kuitenkin rahaa arroveihin. Sitten saa 570. Kyllä näillä saa aika hyviä arrovia. Saan edes rahat arroveihin takaisin, niin se on jo niinku hyvä juttu tässä vaiheessa. Tule tänne. Katsotaanpas paljon näistä saa sitten. No 400, no joo. Ei se nyt ole niin pienestä rahasta taas kiinni kuitenkaan. Täällä muuta kallista sitten olisikaan. Mä sain tosiaan siinä 30 pamahti range ja on tullut jo 10 Slayer leveliä. Että tää tuntuu kunnon privaatiservulta, mutta tää on vaan niin alku. Niin mulla on löytyykin jo toi maple.
Mutta nyt pitäisi sitten arvia alkaa ostella ja näyttää kaikki tällä hetkellä aika kalliilta tässä vuorolleissa, niin vähän hoppailin ja yritän löytää halvempia. Ei tarvitsisi ostaa niin kalliilla, koska sehän nyt ei ole kiva sitten. 6, 9 ja 17, sama hinta. No, mä hoppailen tässä ja ostelen. Menikö nyt PvP-valdiin? Jaha. Ei, se on tämmöis pitänyt varoittaa mun mielestä. Mä en tiedä, otetaan nopeaa nyt kuitenkin. Ja aina vaan pahemmalta näyttää. Ei ollut PvP-horli. Ei mitään, meitsi vaihtaa. Tässä hoppailee ja yritän etsiä sopivan hintaisia arvoja, mutta ei oikein hyvältä näytä. Mutta jatketaan. Aha, siinä tuli just ihan Slayer-taskikin tehtyä, ei huomannutkaan. Katsotaanpa, mitä me saatiin aikaan siinä. Eli se oli tämä Moskian taski, oliko niitä 116, jopa piti tappaa. Me saatiin 9-23 Slayerille. Ja 23-6 range, 39-40 defense ja melkein strenne 40-4, eli HP-leveli en tiedä kuinka paljon tuli. Ja rahaakin tuli toki jonkin verran, vaikka ne meni arveihinkin, mutta nyt on vähän enemmän arvia. Ja anne hakee nyt taas uuden taskin. Slayer on niin mukava, että sitä pitää jatkaa, mutta nyt voi tulla jo vähän parempiakin, voi tulla Desert Lizardia, mikä ei niin kiinnostaisi, mutta se olisi niin sanotusti paras näistä oikein niin kuin Slayeri-monstereista. Periaatteessa Banshee olisi kivempiä, mutta mä haluaisin vähän semmoista, mistä mä saisin Ironmanille parhaiten rahaa. Koska raha olisi niin kuin aikas tärkeä tällä hetkellä. Olisi jeesar. Toki mulla on niin kuin tällä niin kuin tallella vähän kaiken näköistä, mistä saisi jonkin verran hiluja, mutta niin. Tuo pisteen, koska se on kivan näköinen. Mulla on tuolla tämmönenkin oma kivan näköisyystabi. En tiedä todellakaan, minkä takia mulla on semmonen. Seedit mulla on tuolla ja ehkä tommonen skillaaminen heitähän sinne. Ja tää on aika paljon skillaaminen. Nyt vaatii aika paljon järjestelyä vielä, mutta pikkuhiljaa. Sinne joku herpiitä täällä, johonkin oli kaikki noi viidit. Praski ja mennään hakemaan uusi taski ja toivotaan parasta ja pelätään pahinta. No niin, jännitetään. Mä otin vähän rahakin joukkoon, eli me voidaan nyt ottaa sitten muun muassa Enchanted Gemiä. Mä haluaisin pikkuhiljaa päästä käyttämään noita Blood Boltia, mutta sinne menee vielä ikuisuus. Ja muutama en luultavasti itse asiassa. Mä otan tämmöstä, mitä voi tarvia jossain taskeista, jos mulla ei vaikka ole joukon mitään. Oliko noin maksu? Okei. Team fallback meiltä. We are out of money. Anna nyt joku semmonen taski, minne tarvitsisi näitä, niin mä en ole ostanut turhaan. Cave Graveler. Mun on ihan pakko nopea katsoa. Cave Graveler. Osaras. Tuolta 27 Skape Vikia. Mitä siihen piti olla tappamiseen? Slayer Monster. 10 piti olla Slayeri. They can cause poison, so it's advised that player use anti-poison potions when fighting them. Elikkä ne okei. Okay. Onko niitä weaknessia? Crush ja magic. Okei, okay, no me ei yritetä, kyllä me ei löydy kyllä mitään hyvää crash weaponia edes. As mentioned before. Mistä me saatais muuten antidote plus plussaa? Okei. Okay. Niiden HP tulee tosi nopeaa takas, niin droppaa näköjään huht hyvin kaikkia herppejä. Missäs niitä oli? Fremenix, Leerdungia, Lumbridge, Swamp Caves ja Sierorkeskaan, Shout Dungeon.
Mutta ne ei tarvitse mitään juttua, okei. Okay. Antidote plus plussa, sitä tarvisii. Otetaanpa sille teille näkyviin. Oh my god. Saisinko mä mitenkään sitä? Okei. Okay. No nyt teillekin näkyy. Miksi Irit and Magic Roots on vailla coconut milk? Ja mikä siinä pitää olla herbla? Okei. Okay. Me unohdetaan se, ellei me voida ostaa sitä mistään. Dropping Monsters. Joo. Mua niinku kiinnostaa näin niinku Cures and Antipoisons. Elikkä Super Antipoison. Saataisko me sitä jostain? 48 Herblore, ei. Super Antipoison, so... Joo, mä muistan Observatory Questin, sieltä saa... Rating. Okei. Okay. Me ei sitäkään nyt oikein hyvin saada, mutta Antipoisonin mä tiedän ainakin yhden paikan. Eli jos se tuolla Karamialla. Siellä voi olla... Kyllä mä muualta saa. Se täyttää toisaalta kuin 5 Herblore. Marrentili, Unicorn Hardust ja vielä Flutteri. Pitäisikö mun nyt mennä tekemään se questi, mistä mä saan? Herblore-levua. Mä voisin alkaa vähän keräämätä Unicorn Horndasta ja mä voisin tehdä vähän itse antipoisoneja, koska se on suht kallista ostaakin niitä. Niin tehdään sillä lailla, eli Druidic Rituaali pitää mennä tekemään. Mä loppuun Lavrunek ihan justiin. Mä voisin itse siis mennä kerään nyt vähän Hamlualan, okei. Okay, se on suht huono tapa toisaalta kerätä rahaa, mutta ei nyt parempaakaan tapaa ole, niin sillä mennään. Mä olen kerännyt vähän rahaa ja sitten mä olen tämän Druidic-rituaaliin ja vähän Herbloria, luultavasti. Tällä oli Blue Bow Outside Legends Guild, eli joo siellä. Iron Blade Legs onnistuneen, joo. Ja Merältä mulle, joo, mä saan tarvitaan täältä, vaikka Longbow. Mä pystyn varmaan pian tekemään, voisin pitää vähän Fletchingia. Bobs, vaikka Longbow. 25, okei. Okay. Saamme ostettua Oak Longbow, se pitää tutkia, mutta me tutkiin pystyykö me tehdä tuota Cluelta, mutta luultavasti en ehkä jopa tee, ainakaan vielä ihan heti. No niin, sieltä paukahti tuo Emerald Amuletti juo tuossa justiinsa täältä, että nyt mä yritän sen säilyttää ja tuota, pistän tänne vähän noita, mitä mä säilytän tuonne alariville ja joo, mä pidän täällä vielä hetken aikaa, saa vähän massia kasaan ja tota... Sitten mä voin ostaa, mä katsoon tuossa, niin mä voin ostaa varrokin sieltä storesta vaikka Longbow, ellei mulla jo satu olemaan. Ei mun tarvitse sitä Fletchingia nyt tähän hätään pakosti vetää, nää on väärä, se on tuohon se vipa noille avaimille. Niin, mitä mun piti sanoa? Niin, mä saan tuota Cluelta ainakin tuon stepin tehtyä, että se nyt on toki sitten eka, että se nyt tuskin päättyy sen, mä en tiedä, voiko se päättyä ensimmäiseen. Mutta nämä coinsit on ärsyttäviä näistä testeistä, koska niistä saa niin vähän rahaa. Näitä on aina kiva täältä vettää. Tuo mä rupeen luultavasti kuitenkin Ring of Recoiliksi, siitä saa suht vähän altsaamalla. Rupeaa mulle teki joo. Ei levitty altsia käyttää siihen. No tuo ringi voi niitä, no joo, sikäli on. Mä en muista, mikä tuosta ringistä tulee. No tää on ihan ok rahaa, kun noi kaikki Lavrunekin mä oon tievingillä akkina otellut, niin mä en niille kovin hirveesti edes arvoa laske. Toki niitä pitää laskea jopa enemmän arvoa kuin niitä ilman tätä Iron Man moodia, mutta kuitenkin niin. Saisin sen hajalsin, niin tämäkin olisi paljon tuottavampaa. Mut silloin toki rahaa tarvikin enemmän, että nyt silloin nää pienilläkin, tai pienillä ja pienillä määrillä tuo mulle jo niinkin tosi paljon. Olihan mulla siinä johonkin välissä, siinä kun me vetin niistä magiaa, niin siinähän meni koko rahaa, kun mä sitä on vedellyt ja sitä pitäisi vielä kans paljon vetää. Mutta nyt on aika hyvä rangikin ja ihan noihin kompatteihin nähdä, ettei tarvitse sitäkään enää niin hävetä. Mutta tuota niin ei mitään, jatketaan. Katsotaan nyt, jos saisi tuon Cluen tehtyä, se olisi tässä tällä hetkellä tavoitteena. Sitten sitä Herblore.
Ostin siinä sitten Adamant Plateleksikin ja Iron Plateleksit toki sitä questia valita, mutta... Oh my god, VR on such a genius! Mä voin ostaa nuokin sieltä, mutta mä oon vähän häiritsyä, mistä mä rupesin miettiä, että... Sitten Pestland Mortarin sitten tämä... Niitä unicorn horneja sitten, mä alan niitä vähän vetämään, niin... Mä oon siinäkin vähän pienimuotoinen homma. Mä en tiedä, onko nää vaivan arvoisia nää Rastesvordit, mutta... Siinä on aina pieni jännitys semmonen, että sieltä voi tulla Rune Longsvordi vai onko se vaan Rune Svordi, mutta... Ne kerrat, mitä mä oon sitä yrittänyt, niin ei sieltä ole mitään hyvää tullut, että... Mut on kaksi, että enää vielä niin Varrogista pitää hakea, sitten mä voin mennä sinne Ardoppineen. Eli mä pankitan ne kaikki, mä otan ne Iron Plateleksit ja Emerald Amulet, ja näköjään mulle ei niitä kumpaakaan edes ollut, että mä laitan ne sitten tonne Clue-hommahan. Otan täältä mun Clue-scrollin, nuo menee vaikka tuonne, se nyt ei oo mun varsinainen Slayer-täpi, tuo on enemmänkin mun Slayer-täpi, mutta... Nämä on nyt vähän sillä lailla... Niin, täällä on vähän kaiken näköistä. Tuo meleeseen. Otan mieluusti noin, mä menen sinne Varrokkiin ja mä otan vähän teleporttiruneja. Jonkin verran, että pääsee vähän sinne sun tänne. Varmuudeksi ihan pieni määrä ruokaa ja rahat. Rahat sieltä ja. Ei muuta kuin Varrokkia sieltä, mä pääsen sitten Vildun kautta vaarallisesti kylläkin, mutta pääsen tuonne Ardeuknien ja 7 kiloa. Ei mulla tainu olla kuitenkaan sitä Oaklongolia, niin ostetaan. Mulla tainu Varrokki nyt kuitenkin tultiin. Ei se nyt paljon voi maksaa, Oaklongovi. Nonni. Halapa kun mikä. Meillä on nyt siihen Cluehen tarvikkeet. Toivottavasti kun me nyt mennään sen Etkeville ja Leverin kautta, niin siellä nyt ei olisi ketään puupäätä meitä tappamassa, mutta... se jää nähtäväksi. Mutta luultavasti seuraava kohta on sitten, kun tuo Clue on joku tehty, tai sitten kun mä sanon, että seurataan roppaamaan, mä en pysty tehdä tätä. Lumpritkin chestia avaamaan. En tiedä, vaatiiko se mitään avainta, mutta... Ja tästä kohtaa tuli bouettua. No, guardit on mulle openeita. Mikä toi viitta on? Se on niinku Legends-viitta, mitä ei oo revitty. Jaha, Duke of Lumbritkin chestia otan. Muistin, että siihen tarvii avaimen, joka pitää siltä pickpockettaa, mutta ei missään luultavasti ainakaan. Tämäkään mitään sanonut. Duke room first for all. Tykkä tämäkö chesti vai sitten toi toinen. Sori kännykkä. Näköjään kasketti tuli, eli kaksiosainen ja... Elf camp. No noi on itse asiassa kovia. Noi, toi on itse asiassa todella kovaa kamaa etenkin. No siis sinne nyt ei muutenkaan ole, mutta siis niinku... Siinähän on... Kova homma päästä koko paikkaan. Salmonella nyt ei tee mitään, mulla nyt muutenkin on. Tai siis nyt tekee totta kai, mut... Mulla on muuten itselläkin muutama lobsteri jo, mutta... Nyt mä menen tekemään sen druidikrituaalin. Toivottavasti mulla on kaikki, mitä siihen tarvitsee. Mä vähän tsiikailen. Muistaakseni siihen tarvitsee jotain kananlihaa tai jotain. Tsiikailen ja teen sen nyt sitten. Noin sieltä. Hervlore leveli kolmosiini. Boom. Sä täytyy attack potioneita. Nyt me voidaan niitä guameja kun kliinata. Kyllä attack potion guam. Sitten Eye of Newtia ostamaan ja hankkimaan Ground Unicorn hornia. Saadaan tämä homma alku ja sitten pitää tuo farmingikin tossa aloittaa. Kyllä se. Mitä me testi. Ahaa. Mä tulin tänne takaisin, kun mä unohdin ne Eye of Newtit ja ei itseasiassa Pestland Mortari mä unohdin. No se on täällä niin halpa, että mä ostan varmuudeksi pari. Et muutama Eye of Newtit on halpo ja mä teen ja ostan niitä muutaman. Vialpäkkiä mä en muista miten niitä sai täyteen vettä, mutta otetaan siitä muutamia. Ja koska ollaan täällä ja näin edes poispäin, niin täytetään nuo vialle. Tuossa on näköjään tuonne täyttöpaikka, niin menosta noita farming-tarvikkeita, niin mä nyt tässä sitten
Mä ajattelin, että mä ostan näitäkin tässä samalla. Ei se tullut edes kallis reissuja. Mä en tiedä, mistä muuta tuota saa. Mä ajattelin, että täällä varmaan muuten onkin tuo Herblorin myyntipaikka. Niin. Ja kauppa. Niin, täältä sitten sai hommattua. No niin, se olisi muuveksi tässä taas terve. Se niin kuin näitte tuossa 2 päivää sitten viimeksi lokannut ineen. Mä tätä farmingia jäin nyt sitten kehittämään tässä ja mä en tiedä, ei se ole tää farming, joka tämä mun modin, ihan sama, mikä tämän tästä mulla on vienyt, mutta mä nyt tässä vähän ilmoitan teille, että mä pistän luultavasti nämä RuneScape-pelailut nyt paussille. RuneScape mulla on vähän sellainen, niinku nyt mulla on alkanut nuo palkkatyöt ja näin, niin mulla ei oikeesti, mulla on niin vähän aikaa päivässä pelata tätä. Tää on hidastunut tosi paljon, niin mulla ei yksinkertaisesti ole tavallaan motivaatiota. Sitten tuntuu, että se maksaa mempusta turhaa ja tällaista. Niin sitten viitti jotenkin ressaa koko sitten pelaaminen ja tälleen. Niin mä sitten päätin, että pistän tämä, samalla menee tämä sarjakin paussille, koska mä en tätä pelaa, mutta valitettavasti nyt näin. Mut sitten mä kuitenkin tuun luultavasti jossain välissä takaisin, niin. Mitä noin maksu? Onionia, kun mä nyt laitoin. Ai jaa, niitä ei voi kastella. Miten kastelta kannan täyttäis? Mutta tämä nyt on jo kuitenkin hyvällä alulla ja näin, niin. Luultavasti kuitenkin palailen vielä jossain välissä tämänkin pelin pariin, mutta nyt näiltä, että ei mitään, minkä mä meen, mitä mä teen. Tuossa on tommonen tynnyri, siitä voi täyttää tuollakin joku sinkki. Mä oon vetänyt tätä farmingia vaan tosiaan Faladorin patchilla ja mä oon saanut pari tievingleveliä tuossa Master Farmerilla tievannut ja näin. Mutta tosiaan tämä sarja kautta koko pelaaminen jää paussille ja sitten aina kun tuun jatkamaan pelailua, niin mä pyrin sitten taas tekemään videoita, että tiedätte sitten kun mä taas jatkan, kun mä taas teen videota, että se on semmonen hyvä merkki siitä, että mä jatkan, mutta mä en muista enää minkä takia mä vedin vaan farmingia. Olikohan se joku questi tai jotain, mikä vaati? Mä en enää muista, mutta mulla oli syy, minkä takia mä vedän farmingia, niin mä vedän sitä farmingia, mutta olikohan se joku level 12 tai jotain? Ei se nyt kuitenkaan kovin iso level vaatimus muistaakseni ollut, mutta tehän sen muistatte ihan varmasti paremmin, koska tässä videossa muistaakseni ei montaa klippiä sitten, niin mä sitä jo niin kuin sanoinkin, että mutta niin. Eikä siinä voisi tässä vielä, jos jotain keksii, niin voisi tässä vähän kuskata näitä kompostia. Mä olisin voinut nuokin heittää sinne tuulepratuunille, mutta aivan sama. Mä näytän tässä vaiheessa vielä vaikka pankinkin, että mihin vaiheessa se nyt on tästä, kun lopettelee sieltä banka. Oi. Tosiaan ei oo yksinkertaisesti aikaa pelata. Sitten se aika mitä on, niin sitten vaan jotenkin tulee pelattua niinku muita. On niin vähän aikaa, niin se ei huvita silloin tätä sitten justiinsa. Mä kerään vähän noita viitsejäkin, mä en muista niitä tarvii johonkin jossain välissä. Ainakin jonkin verran, ei nyt niitä hirveästi tarvii. Kaikista kovin juttu on ehkä toi Samurai Back 3 ja silläkään ei loppupeleissä oikein mitään tee. Kaikessa komeudessaan tämä alkaa olen tässä. Ei tässä Mark of Graceäkin ole jo ihan ok määrä. Mut on tämmöstä Iron Manille, miettikää kuitenkin, että Iron Man, niin on tää hyvä alku. Tää on hyvä alku, oliko mulla joku taski? What I'm doing so far? Cave Graveleria.
Vain 70. Se olisi taskina. Mä, niin, niitä kompostia piti viedä. Missä on muskillaustävi? Mä oon jo senkin unohtanut. Täällä ja tuolla komposti. Niin, niitä pitää kyllä... Otan itse rahat joukkoon. Lag! Otan rahat joukkoon ja mä ostan lisää näitä kompostia. Massit haisemaan. Ne on kyllä ihan peruskomposti, mutta kun mä en vielä watermelonia oikein saa, saiko sieltä kanifiksen sieltä laivaan, sieltä taisi saada ostettua. Sitä tarkoittaisi sitä, että mä pystyisin tekemään tota... Mikä se on? Niin, superkompostia. Unohdin aivan täysin. Se tarkoittaisi sitä. Mikä kyllä olisi ihan nättiä. Pitikö siihenkin sitten olla joku tietty leveli? Eikä siihen. Mitä noihin herppeihin piti? Voikohan sitten joku 14? Mikä? Toi kaksusi piti hommata ainakin tuohon Edgarsuse. Questiin muistaakseni. En ole ihan varma, oliko se. Mutta farmingi on tärkeä ja näin. Siitä ei päästä mihinkään. Noin mitä mä nyt rakennin, ne viidit nyt saa jäädä maahan. Aivan sama. Ja ne jää edes maahan sitten, jos ei ole inventoritilaa. No sehän on nettiä sitten se. Ja sinne noin, en tiedä kerkeenkö mä en niitä ikää käyttää sieltä ennen kuin mä siirron superkompostiin, mutta ostaa nyt vielä, että on pankiskin sitten jonkin verran kompostia, niin Sara, myyppäs minulle, hei, älä viitsi lagia, compost pack, 2K maksoi 1, odotetaan, että tulee toinen, koska nyt se maksaisi. No ei ole kyllä suuri ero, mutta minulle se on, no ei se nyt ole. Tää siitä parit compost packit vielä, 100K lyhyen, no niin. Nyt kyllä riittää kompostit, että ei jää siitä kiinni, Se on hyvä nyt. Mutta tää sarja... Runecraftingihän mä pystyn aloittamaan. Mulla on se talismani pankis. Konstruktioni mä pystyn. Kaikki skillit mä niinku jo pystyn aloittamaan. Ja kaikki on silleen niinku tosi hyvällä alulla. Paljon toki questeja. Ehdottomasti todella paljon questeja on tekemättä. Ja miniquesteja. Jotta näin, mutta... Semmoinen kiva alku sitten, tästä on kiva jatkaa sitten, jos ja kun jatkan, niin tämä on hyvä alku. Nyt menen tuonne farmauspaikkaan näin loppuun sitten, että mä tavallaan tiedän, mitä mä jäin sitten tekemään. Niin. Tää sinne vaikka ton verran kompostia, sitä niin hirviästi tarvitsee olla joukossa kuitenkaan. No, mitäs, joo, taisin vähän ite mukata. Olikos ne Gracefulit maksaa? Mä saisin vissiin tyyliin hanskat, mutta se viitta. Ei. Huppu taisi olla jopa se semmonen tärkein, tai siis eniten painoa vielä per pointti kohde. Tai sitten se oli toppi. Tai sitten se oli ne leiksit. mä en tiedä. Mut mä itse kiittää kuittaan, se olis moikka moi, moi nähdään. Sitten kun nähdään tämä Runescapen osalta, mutta ensin tää videoiden tekoa lopettaa. Se olis moikka moi, morjes. Piu!